Sellas se tulee. No niin, sitten Joon on siihen. Kolmas peli lähdössä. No niin, mikä meininki jätkät? Aika hyvä. Aika hyvä meininki vai? Hyvä. Niin. Ei saanut ottaa asetta. Saa ottaa. Ottakaa vaan. No niin, valmiina. Onko valmista? 10 sekuntia pelin alkuun! Synttärisankari käsi ylös. Kato, heti täällä ollaan lipulla. Loistavaa. Homma hallussa. Nyt on ahtaalla se punainen, hyökkää. Tulita, ota siitä pois. Hyvä. Hyvä. Pakenivat. Sieltä tuli raata. Ainas katko. Kuole, käsi ylös! Punainen pois. Kato, mihin osu? Näytä. Keskelle pleksi, ei mitään, jatkuu. Nyt mennään, se perääntyy. Mennään lipulle, jätkä. Mennään vaihtaa lippuja, jätkä. Toinen suojaa, toinen vaihtaa. Oh! Sieltä yllätettiin. Ja toinen pois. Kauhea listi. Mikä miehen nimi? Aivan ilmiötä, jätkä. Maajoukkue kamaa. Sininen dominoi. No, tää syvällä punaisen alueella. Nyt alkaa tapahtua. Ja kuolleet, käsi ylös. Hyvä. Kuolleet vaihtoo. Nyt on tiukkaa vääntää. No nyt kuoli. Ja kypärää. Siniset voittaa! Hyvä.
Yksi, kaksi, kolme. No niin, teistä lähti ääntä. Näihin kuvia tunnelmiin. Ässä kiittää.